Hei, polkupyörän ketjun voitelu jää monelta aika helposti tekemättä. Sen takia mä kerron sulle, miten sä voit tehdä sen mahdollisimman helposti ja yksinkertaisesti, mutta kuitenkin sillä tavalla, että se tulee tehtyä kunnolla. Minkä takia sitä ketjua kannattaa sitten voidella, niin sen takia, että se vähentää sen ketjun kulumista, eikä sun tarvitse vaihtaa sitten komponentteja niin usein uusiin. Myös se tekee pyöräilystä paljon mukavampaa ja kevyempää, kun se kuiva ketju ei ole kitisemässä siellä. Mitä tähän sitten tarvitaan? Ketjuöljyä. Mä oon käyttänyt tämmöstä. Toimii kesät, talvet oikein hyvin. Sitten tämmönen vanha sukka. Esimerkiksi tämmönen tennissukka on todella hyvä. Siinä on vähän semmoista karvaa siellä sisäpinnassa ja sakset. Otetaan näillä saksilla tästä sopivia paloja, joilla sitten voidaan sitä ketjua puhdistaa. Ja tämän hommanhan voi tehdä melkein missä vaan, vai sitten käydä tehdä tämmöisessä pyörävarastossa, jossa me voi laittaa eturenkaan telineeseen ja sitten pyörittää ketjuja tällä tavalla. Jos sulla on jalkaedullinen pyörä, niin sitten sun pitää kääntää se ympäri sillä tavalla, että penkki ottaa maata vasten, jotta sä voit pyörittää niitä polkimia. Ketjuthan kannattaa voidella viimeistään siinä vaiheessa, kun täällä alkaa näkymään ruostetta täällä ketjussa. Kuitenkin jo aikaisemmin on parempi siinä vaiheessa, kun alkaa kuulostamaan kuivalta, se ketju kuuluu semmoista kitinää ja muita ylimääräisiä ääniä ketjusta. Mä itse pyöräilen joka päivä kouluun ja mä oon noin 1-2 kuukauden välein öljynnä mun ketjut. Tämä puhdistus toimii sillä tavalla, että otetaan tämä sukanpalanen ja sitten pyöritellään tätä ketjua sillä tavalla, että ensin pidetään sukkaa täällä alapuolella ja sitten täällä yläpuolella. Tällä tavalla me saadaan täältä pois se sinne jäänyt hiekka ja vanha öljy. Ketjun öljyäminen kannattaa aloittaa tämmöisestä pikalenkistä, jos semmoinen vaan ketjusta löytyy, niin sitten tietää, että missä vaiheessa on voidellut jokaisen näistä linkeistä. Voitelu tapahtuu sillä tavalla, että laitetaan jokaiseen tämmöiseen 1 pisara tätä öljyä. Ja ketjun puhdistaminen ja öljyäminen kannattaa tehdä sillä tavalla, että se ketju on kuiva. Eli ei ihan heti suoraan sen jälkeen, kun olet tullut ulkoa pihalta vesisateesta. Sitten kun ollaan päästy kierros maaliin, eli jokaiseen tämmöiseen penniin on laitettu 1 tippa öljyä, sitten voidaan vielä kieritellä tätä muutama kierros tätä ketjua ja antaa imeytyä esimerkiksi yön yli. Lopuksi voidaan vielä pyyhkiä tänne lattialle tulleet vanhan öljyn jämät täältä. Erityisesti jos tekee tämä omassa kylppärissä, niin kannattaa muroilla pois nämä